Suokkaalle Suokas taputtaa päätämä palloskriinin merkiksi Brooks. Vaaralle ja Vaara! Innamaa palloa Vaara käsiin. Vaara toimittaa sen Suokkaalle. Ja Suokas tarjoilee. Vaara. Brooks. Vaaralle ja Vaara! Vaara. Johnson. Ohi menee, mutta Luukas Vaara! Katsomo! Kun kotijoukkue Katea Basket viimeistä puolustusta viedään Vaaralle 3 pisteen. Hei! Keelingille. Keeling. Vastassa Vaara ja jälleen Vaara. Gorakin torjuu. Tapaju myös kentän puolelle, hän juuri jäljittämässä Tucker Richardsonia ja Vaara. 10 sekuntia. Rantapaju käyttämään Vaara screeniä. Hyvä syöttö Rantapajulta Vaaralle. Ja äsken nähdyn kaltainen. Vaara. Vapaa kolmonen. Luukas Vaara ja Elämme peliaikaa. Suokkaalle ei vielä onnistumisia, meikä tule vieläkään ensimmäistä onnistumista. Luukas Vaara nappaa kuitenkin levypalloa ja se on ollut tänään hyvä. Kallio jälleen korille, mutta nyt tällä kertaa Lindberg pelaa vielä Vaaralle. Vaara ohittaa Henton. Suokas Vaaralle. 2 sekuntia me hyökkäysaikaa jäljellä. Sen tietää. Avauspuolisko. Suokas. Pelaa palloa raudan päälle sinne vaan. ei edes harkitse heittävänsä. Kun nyt tämä Rantapaju Vaaralle ja Vaara. Brooks käynnistämään hyökkäystä, vie Uotilaa selän takaa ja sitten pallo Vaaralle ja Vaara. Kulmasta Lindberg. Innamaa, tila on Vaara kaaren nupissa, Vaara kolmonen. Ja se on. James. Näiltä urheiluista löytyy, mutta se ei paljon auta kuin vasta. Takaisin Harrisille. Harris. Hyvä syöttö Vaaralle ja Vaara. Lähti Kouvoihin ja sieltä sitten takaisin Vilppaaseen. Innamaa ja hänkin. Siinä pelataan Koivistolla vähän heittopaikkaa, mutta hän ei sitä käytä tuosta kuljetuksesta. Sitten Lukas Vaara korjaa. Brooks vastaan Carver. Brooks Vaaralle. Ja Vaara painaa. Se siirtyy takaisin korjaihin. Vaara puolestaan Pallo sisään Vaaralle. 1 vastaan 1 menee. Nyt Karhu tämän tilanteen. Vaara pyörä. Avaa sen siihen Vaaralle. Vaara lähtee kakkoseen ja Lukas. Lisää pökköä kehiin. Adlerilla nyt 18 Adler. Vaara. Ja Lukas Vaara. 10 sekuntia jäljellä. Forrest. Aivan vapaa Luukas. Vaara. Vaara. Keskeltä korille ja Vaara. Voittoon vieraissa, kotiottelu Vilppaan voittoon vieraissa ja sitten Vilppaan ensimmäinen kotiottelu, silloin Vilppaan voittoon. Padler. Suokas. Pelaa palloa raudan päälle. Lindberg. Lindberg. Pelaa pallon Vaaralle ja Vaaraa. Valta kehiin. Warner. Kun Luukas. Sitten mennään kellossa 7. Pallollinen laita tyhjä. Vaara ei anna periksi. Pylö lähtee kiertämään ja siitä. Jaden Taylor. Ja torjunta. vastaan korkea tupa. Ei onnistu Suokas. Vaara hyökkää. Rantapaju Vaaralle. Vaara Lindbergille. Lindberg kaaren takaa. Ei onnistu Lindberg, mutta Warnerilla. Vaara. Tei Donaldiasta kauniita sanoja hänen puolustusosaamisestaan. Jussi Savolainen kertoi hyökkäysosaa. Suokaan käsin. Suokas käyttämään Vaaraa screeniä, tarjoilee sinne Vaara. On siis 19 tällä hetkellä. Peltoniemi juoksee Vaaraa vastaan. Vaara torjuu.